Joo, katsoin noin äsken noin GPS:nä, missä ollaan. Helsingissä joku Myllymestarin tie lähellä. Jossain helvetin mettikossa tässä samoilla on nyt. Mitään muuta tietoa ei ole. Tosiaan joku Myllymetsarin tie vai mikä? Myllymestarin tie siis. Tules nyt! Mikähän toikin polku menee? Mennään katsomaan. Ei täällä on varmaan samoiluttu vasta kuin tommonen puoli tuntia. Suurin piirtein siihen tyyliin, kun ei missään edes mene. Auto on jossain täällä päin. Luulin, että olisi jo aika lähellä. Tässä pitäisi olla muutama sata. Tuohan se näkyykin jo. Mä kiersin tuota jonkun ympyrä, siellä oli tämmönen urheilupuiston tapainen systeemikin, niin se pystyy niinku tuota urheilee. Jaa. Kesällä täällä meni hienosti. Nyt täällä, tuolla on toi meidän automobiili. Tossa on jotain rakennuksia, ei mitään tietoa mitään. No, jossain tässä paikassa Myllymestarin tie on jossain lähellä. Tuo on auto. Messerpa.